2300 vuoden jälkeen on aika. Tyttäreni, kerää tavarasi. Lähdetään! Ensimmäinen Monster High-musikaali. Isi vie meidät hyvin tarkasti valittujen vieraiden gaalaan. New York City! New York, mä voisin löytää sieltä musiikkini. Mä antaisin oikein käteni päästäkseni New Yorkiin. Hups! Leo ja hänen ystävänsä. Mä oon New Yorkissa tyttöjen kanssa. Valloittavat New Yorkin rytinällä. Rakkaus kuin myrsky on tänään. Moi, mä oon Draculaura. Luna Matthews. Ja tässä mun parhaat kaverit Monster Highista. Hei! Denilesit haaveilevat uudesta imperiumista. Kaikki tulee kuulumaan meille. Eikä mikään voisi pysäyttää heitä. Entä jos Cleo haraa vastaan? Mun pitää vaan hoitaa Deuce pois kuvioista. Hei hei vaan kaikki! Ja tytöt etsivät omaa kohtaloaan. Minne muuta se kätkettiin? Etsi nyt on kauan niin. Jos se ei New Yorkista löydy, niin ei sitten mistään. Toivottavasti. Näyttämö odottaa. Taivasta öistä näin. Meitä ei pysäytä mikään. Ylöspäin. Tähti vuoden häikäisevintä. Maailma. Hirviö musikaalia. Mennään tytöt. New York City. Maailman paras. Monster High. New York.